Se on nyt semmoinen juttu, ihmiset ja katselijat, jotka ovat seuranneet mun asioitani tai Vajamaan väliltä kanavaa, niin tietävät hyvin, että kun mun on ollut tää kova taistelu tästä tupakkaprobleemasta, että on oikeuksia lähdetty hakemaan ja myös saatu niitä, tosin minun mielestäni ei ole se oikeus vielä oikeasti tapahtunut, niin nyt on sitten jo korkea aika lähestyä näitä oikeasti oikeutta jakavia laitoksia, ja mä olen saapunut tänne Haagiin, tänne korkeimman oikeuden talon eteen, niin mä uskoisin, että nyt sitten vihdoinkin alkaa jossain kohtaa niin kuin järki paistaa tässä tupakkaprobleema-asiassa. Täältä mä etsin nyt tätä postilaatikkoa, että mihin täytyy tiputtaa se korkein valitus tästä tupakkaprobleemasta. Eli täällä Haagin korkeimman oikeuden talon edessä nyt Marko Repaes yrittää saada vihdoin ja viimein oikeutta kaikille maailman lapsille, ettei heidän tarvitsisi olla altistuneena tupakan savulle kenellekään autossa siellä suljetustilassa. Varsinkin kun tupakoitsijat itse tänä päivänä hyvin ahkerasti käyttävät filtteriä. Lapsilla sitä filtteriä ei ole. Se on nyt sitten tilanne kärjistynyt tähän saakka, että Marko Repaes lähti tänne Haagiin, tänne korkeinta oikeutta Euroopassa, mitä ikinä vaan on mahdollista saada, niin täällä Haagin oikeustalo sitä tarjoaa. Mä voisin vaikka tähän pistää itseni kahlehtia tänne aitaan kiinni ja olla tässä nyt niin pitkään, että alkaa vihdoinkin jotakin tapahtua tässä tupakointiasiassa. Että seuratkaa kanavaa, pysykää tällä kanavalla, seuratkaa kuinka käy Marko Repaes ja Haagi, Euroopan korkein oikeusjärjestelmä. Tuommoisethan on käteviä noi katukyltit, kun aina jos tietyä tulee tai jotain muuta ilmoitettavaa, niin siihen voi sitten tekstailla tarvittavan tiedon. Kyltti pysyy itse kuitenkin aina samana. Kätevää näin täällä Haagissa. Hollannissa aamukävelyllä. Mukavia vanhoja taloja täällä. Mutta mähän en ole noista taloista kiinnostunut, vaan näistä polkupyörätelineistä toki. Löydänkö mä nyt täällä aamulla mitään mukavia polkupyörätelineitä? Merci. Se on tarttunut toi Ranskan ystävällisyys meikäläiseen nyt niin, että tulee aina vastaantulijoille sanottua, että merci, merci. Vähän niin kuin kissa kurnahtelisi aina täällä. Siinä on joku dönerkebappi. Kebappia saa. Teipä ole kebappipaikka auki vielä tähän aikaan aamusta. Kuten nähdään, niin täällä on näitä raitsikoita. Vähän väritys on toisi poikkeava, kun olemme ehkä tuolla syrjäkylillä tottuneet näkemään. Mitenköhän pitkä matka täältä olisi lähimpään Mustatorvisieni metsään? Mitä veikkaatte? Kyllä täällä on enemmän niin kuin tätä kiveä vaan kiven päällä täällä Haagissa. Nää ei taida tietää yhtään mitään tuon taivaallista mistään Mustatorvisieni direktiivistä, että pitäisi olla jokaisella kansalaisella oikeus poimia lähimmästä kotimetsästä mustatorvisieniä. Ne on tämän asian täällä Haagissa niin kuin unohtaneet kokonaan. Ei nyt löydy tässä kyllä. Onko tuolla joku sähkökulkine? Samaa malliahan tehdään myös polttomoottorilla varustettuna. Tästä nyt ei tiedä, eikä mä nyt rupea niin tarkkaan tuonne pohjaa katsomaan, että onko siellä se pakoputki vai ei. Mega. Siellä joku ystävällinen pieni koira tervehtii. Osaisiko hän ranskaa yhtään? En tiedä. Merci. Niin, pikku doki. Really nice.
Tässä nyt vaivaa vähän semmoinen ajan puute. Mulla ei ole tässä kuin puoli tuntia aikaa ihmetellä Haagin menoa näin aamutuimaan. Tehdään tällainen pieni video. En mä varmaan 10 minuuttia pitempää videoa teekään. Nyt tuohon ilmestynyt taas joku semmoinen kanaali, että mä en pääse oikein tosta kyllä yli kulkemaan. Kyllä olisi kätevä tämmönen isompi, tämmönen kuljetusyksikkö olisi kätevä. Kätevä vehje kyllä, siinä saisi kuljetettua kätevästi tavaroita. Suomessa mä muistan joskus nähneeni yhden tommosen myyjän jossain päin, mutta en edes muista missä. Olisiko ollut jossain Tampereelta jossain nähnyt. Monikohan tännekin on horjahtanut tänne kanaaliin. Mulla taitaa olla aikaa sen verran, ja tuolta sillalta pääsen yli ja sit alkaa täytyy lähteä jo takaisinpäin tulemaan. Ja kuinka sitten täältä sitten ketään pelastelet, jos täällä ei ole edes mitään portaita täältä. Sitähän voi ihan vahingossa vaan horjahtaa tonne. Horjahtaa, siinä on pitkä matka uida. Ne pitäis ehdottomasti täyttää jollain betonilla, noi tollaset kanavat, eihän nois toi yhtään mitään. Ainakin Suomen holhousyhteiskunnassa kävis varmasti aika pian sillain, että ne olisi peitetty jollain kivimurskeella. Ihan vaan sen takia, että joku pääsis vähän holhoamaan kansalaisia. Nyt on semmonen katuosuuskin tässä, että ei tässä mitään kyllä polkupyörätelineitä oo. Tämähän on kyllä aika savuinen kaupunki myös tää Haagi, kun Hollannissa ollaan, että sehän ei vaan toiminut se juttu, että ulkomaalaiset ei pääsisivät itseään virkistämään tai savustamaan. Sehän on ihan yhtä vaarallista kuin mikä muukin savun hengittäminen siinä. Keuhkot alkaa voimaan heikosti, kun sitä savua pieniä vaaleanpunaisia keuhkorakkuloihin hengitetään, että ihan yhtä vaarallista kaikenlaisten savujen hengittäminen. Täällä on vähän vähemmän näitä savustuspaikkoja kuin tuolla Amsterdamissa. Ihan sama meininkihän se täälläkin on, mutta se ei tosiaan toiminut se ulkomaalaisilta kieltäminen, koska sittenhän se diilaaminen siirtyi sinne kadulle, että paikalliset amsterdamilaiset kävivät turisteille hakemassa sieltä tuotteita sieltä kahvilasta, ja se ei näyttänyt katukuvassa kovinkaan hyvältä, eli se on siirrytty entiseen meininkiin, eli myös turistit pääsevät noissa kuppiloissa vierailemaan siinä, missä paikallisetkin ei tarvii mitään lupamenettelyjä. Siitä vaan ei ole tiedotettu nyt minun kanavalla tääkin asia, kyllä sit kerrotaan, vaikka tää on jo vanha juttu, kohta jo vuoden vanha juttu, että mikä uusi uutinen tää varmaan ei ole. Ja tähän tuli tämmönen aukio eteen. Tuolla myydään relluja. Tänne on veistelty tällaisia lehmiä. Pyhiä lehmiä veistelty tänne Haagiin. Ja taas tulee raitsikka, vähän erivärinen taas. Minäköhän suuntaan tässä oikein suunnistelis? Tää on kans semmonen kylä tosiaan, että kortteli niinku riittää ja riittää. Eikä mitään tietoa mistään mustatorvisien esiintymisestä, että sikäli vähän synkkä paikka. Sehän siellä on jo, ei mikään kiirekuljetus. Onko tässä joku sairaala siis ihan lähellä? En tiedä, mutta kyllä kylää riittää, kun tästä kattelee tästäkin kohtaa, niin tuolla siintää 3 kilometrin päässä noita rakennuksia, että voi näitä ihmisiä, kun he joutuvat turvautumaan kaiken näköisiin korvikkeisiin, kun ne eivät itse pääse minnekään mustatorvisieni niin metsiin. Onneksi nämä on reippaita täällä ja pyöräillä ja ahkerasti. Täällä on ihan yhtä hyvät nämä pyöräilytiet kuin tuolla Amsterdamissakin. Aamullahan täällä on oikein mukava
niin kuin kaikissa kaupungeissa, niin aamulla on semmoisia mukavia hetkiä. 6-5 aikoihin, kun lähdetään sinne ulos niitä kuvia ottamaan, niin on paljon mukavempaa kuin illalla. Ihmiset on töistä väsyneitä ja he sitten horjuvat tuolla kadulla. Aamulla kaikki on niin pirteitä ja kovasti touhuavat ja menevät, eikä ilma on ihan puhdasta ja raikasta. Oi oi, vaihtuispa nyt noin vihreäksi. Mulla ei ole minnekään kiire. Ei minnekään töihin tarvitse mennä. Se valitettavasti nyt kun on ollut noita englanninkielisiä videoita, niistähän ne videoistahan ei välity kaikki mitä haluaisi kertoa, koska etenkin Ranskassa, niin siellä ahmi oikein sitä ilmaa sieltä peltojen reunoilta, koska se tuoksu se ilma siellä kun pyöräili, niin se tuoksu semmoiselle vaniljalle ja mausteiselle, että kun sen hokasi ensimmäisen kerran, niin sitten sitä oikein alkoi sitä ilmaa niin kuin haukkomaan, kun se syömään, kun se maistui niin hyvälle. Jaa, kas vaan tämmöstäkö? Onks tää joku sähkökulkinen Renaultilta? Tämmöisellä, kun se Marko Reparsikin alkaa kohta kulkemaan. Siinä on painossa säästetty, kun siinä ei ole noita ovia laitettu turhaa painoa lisäämään. Kunnon vaan talvellakin kunnollista talvipontsaa vaan päälle, niin ei pääse vilukaan yllättämään ja sadekelillä sitten jotain plastiikkia. Vaivaa vaan ajella tuolla jostakin.